Kuolet Pelaa pois. Vovia. Tansat elämää. Diablo, tää on vittu peli, onko noin kauhea saatana? Ei ole peli, on mun koko elämä. Sä pelaat Vovia, saat hintti. Sä pelaat CS, sä oot homo. No se nyt on aivan selvä, mutta sä oot sit joku saatanan tuplahomo, sä oot 2 kertaa pahempi kuin Nyt sä oot aina 20 pahempi. No, mut sä oot myös friikki. Sori. Sit tuli Sä oot homo. No mä oon homo, mä oon homo, sä oot hintti ja homo ja friikilla. Tuot sieltä autonolle kuolet pois. Jos tulee muuten, niin en mä sit taida riidellä. Tansat se elämää. Tuleeko siitä muuten? Sä tansat se elämää. Tuleeko siitä mute? Sä tansat se elämää. No haistakaa vittu sitten, no ei vai. Sä tansat se elämää. Hiljaa pois, friikki. Kuole pois. Kuole sä pois. Sulle ei oo Kuole elämää. pois. Mut sä tansat se elämää. Jos sä kuolet. Sä tansat se elämää. No, ei se mitään, mut sulle ei oo elämää. Kuole Ei haittaa, pois. jos sä kuolet pois. Kuole pois. Sä voit kuolla pois, koska se ei haittaa. Kuole pois. Vittu mä hiirtän sut suuhun, vedän sut vittu hiirtän sut suuhun. Tuut sä hiirtää. Kasvot sut suuhun, vittu mä vedän sut silmät päästä hiirtän vittu paskaan sut suuhun. Oho. Sehän on hienoa. Jos mä kusen sun mutsi päälle ja panen sitä perseeseen. Sehän on anaalia. Oho. Taidat olla pervokin. Siitä tuli vittu hirveet kombot, saatana hittari, hittu, ja homo, kovipelaaja, pervo, mitä vielä? Sairas paska. Sit kun sulla hiirret, sit hiirtää sun faijas. Vittu mä kusen sen suuhun. Mä kusen sen nenäreikää. Sit mä tungen mun sormen sen. Silmi, vittu vedän ne irti päästä. Vittu syötä mun. Mitä mulla ei oo faijaa? Turpa kiinni. Turpa kiinni. Turpa kiinni. Pidä sä turpa kiinni, saatana. Pidä sä nyt sitten, mä en kuullut, mä olin Afkilla. Sano uudestaan. Hiljaa hintti. Mä en kuullut, sori se on Afkilla. Ei mä kuullu Afk. Joo, Afk, hiljaa. Sano. Mä en kuullu. Hiljaa. No life, vittu peli. Mitä? En mä kuullu Afk, sori. Sano Jaa. En toi sano mitä. Jaa. Vittu iskas hirtee. Vitu separi on hiljaa ja... Mä raiskan vittu sun äitis perseeseen. Kusesi perseen reikään. Mä kusen sun silmien väliin. Vittu tuu kusemaan. Mä paskaan sun nenän reikään saatana. Paskaa, no mikäs siinä? Vittu mä toivon, et sä kuolet. Vittu et sä vittu ikinä enää pahaa. Toivon, että sun äitis vittu ikinä synnyttäis sua. Se on niin vittu ruman näköinen homo. Kuole pois, ei sua kaivata täällä, me helvetti. Vittu mä voin... Mikä siinä on? on? Helvetis, vittu haluun, mä haluun vetää sun silmät päästä, vittu tunkee sun satana perseen eikä sun silmät. Väliin. Tuu vittu tekee mitä vittu ikinä lystäät, mut... Tuu nyt suorittaa se jo. Saatanan kakara. Ai kakara vai? Tuu tänne katsomaan, jos on vähän kakaraa. Sä vittu kakara. Vittu kato sun munapitut ja sit tuu vertaa mun munapitut. Ei oo aikaa homo. Me vittu pelaa sun äitis tisseillä. Sulla on aikaa tulla kusemus silmiä me pelaa sun äitis tisseillä. Me pelaa sun äitis tisseillä. Me pelaa sun äitis tisseillä, homo. No voinhan mä mennä, mikäs siinä vittu? Tistit on älä vittu selitää. Älä selitää. Älä selitää. Sä et saat homo. Älä selitää. Älä selitää. Jos mä kuulu Afk. Saatana. Afk. Sano uudestaan mä kuulu. En mä kuulu sori Afk. Sano uudestaan mä kuulu. Afk. Afk. Sano. Mitä sä haluut? Mitä sä haluut? Sulla ei oo elämää, sä pelaat Vovia. Se on vitun iso elämä. Voi vittu, miten mun elämä mahtuu yksi vitun iso poika ja yksi vitun laiha poika. Seuraus on seinän läpi. Mä skännään. Kokeillaan. No niin, vittu tietenkin. Vitun kakara, mikä ku... Mulla tulee liikaa näitä kunkkareita tässä vannassa. Mä kyseen mun silmien väliin ja paskumaan mun nenän veikään, miksi sä nyt tee sitä? Ei vittu. Mä paskaan pussiin. Et taida olla oikein sun luo. Mä tunnen paskaan sun perkele. Hiljaa.